Vittu, mä rakastan sua. Oikeesti? Oikeesti. Pokelle länkytään, sisäohitse änkyrän. Tiskille juomaa, tiskillä huomaa, samalla nänkytän. Silti napataan kossunaukku, sama pakataan matkalaukku. Dokataan vodka, pokataan kotka, rokataan vodka paukku. Lisää viina ja tättärää, ei kun narramaan säynävää. Etkö se ongelmana se, että sä oot joutunut semmoiseen biokemialliseen häiriötilaan, jota kutsutaan rakastumiseksi? Piahortolle käytävää, edes syväri äyräpää. Huikka vaan suoraan, tuikkamaan huoraan hotellin. Jos kaikki on koko ajan huippuu, niin eihän mikään sitten ole enää huippuu. Vittu, mitä paskaa. Sä oot vittu mun kämppä! Oot sä oikeesti noin sokea? Mä yritän tästä vittu auttaa sua, selvittää sun sotkia. Oh my god! Oh my god! Tää on tuplaklikkaus. Et voi tuplaklikata tuolla. Jätkä tuplaklikkaus. Tuplaklikkaus. Tää on vittu noin puuha. Hei, tytär! Meillä on kimplä. Sä oot mennyt kyllä niin pilalle. No pitäis sanottaa sulle pide päässä. Anna aivopessussa. Kumpi meistä on tässä sekaisin? Sinä. Katos, superluusarit taas valmis. Vittu, mikä tiskirätti susta on tullut. Lähet nyt messiin. No en lähe. Älä lähe. No en todellakaan lähe. Älä lähe. No en lähekään. No en lähe. Ei sillä ole mitään merkitystä, ootteko mukana vai ette oo? Aina. Aina. Mites loppubileet meni? Ihan hyvin.